Moi. Minä olen Pasi. Minä olen Jesse. Ollaan Savon Automaatiosta ja saatiin tämmönen pieni paketti Omronilta. Joo. Ja ajateltiin, että esitellään teillekin, että mitä sieltä löytyy oikein. Joo. Ja tässä ollaan Omronin TM12 robotti sisällä ja paketti on kyllä massiivisen kokoinen, että me saattu sisälle tuolla meidän autoonkaan ei mahdu. Lähtiinkö me liikkeelle pienemmästä, vähän niinku jouluna, pikkupaketeista. Yllättäen sillä oli nyt paketin sisällä pienempi paketti, joka sisällä on pienempi paketti. Omronin laserskanneri. Tää oli niinku samaan projektiin kuulu, mutta ei ole niinku automaattisesti tässä mukana. Mutta sitten itse robotin kimppuun. Joo. Tukevilla remmeillä. Lisää paketti. Joo. Joulu on tullut. Siellä on varmaan se robotti siellä ja se on varmaan se ohjauskaappi tässä. Tää lähtisikö? Kuvausvaroituksia. Joo. Jatketaan. Aha, ai niin se on se varmaan se kameran kohdistus Joo. kappaleet. Saataisiin sinne lähemmäksi. Joo. Näillä kolektorilla on tuon robotin kamera. Joo, siinä on ohjauskaappi. Maatoitusjohtoa ja joku M8. Tässä on Mikä lienee? ohjainpaneeli tai tuo käyttöliittymä. Niin. Joo, ne varmaan selviää. Nämä on varmaan siihen robotin nokkaan. Siinä on ne iolit, mutta näissä on avointoinen. Joo, Toinen tää. tää on varmaan virtaanjohto. Joo, Tää on brittiläinen PP. Tää ei tarvitse. otetaan se paketti pois. Joo. Hyvät kahvat. Joo. Siinä on Australian mallinen virtajohto ja siinä on suku. Mikä täällä on? Täällä on kytkentäpaikat täällä alla.
kaapelit tulee ja sitten tuo IO kytketään tänne. Näyttäisi olevan vielä pääkytkinkin vielä siinä. Ne tulee tuonne pohjaan nuo kytkentäpaikat. Eikä siinä vielä kaikki. Sitten itse robotti sitten. Hyvät pahvisuojat on kyllä laitettu. Joo. Pitääkö se vähän nostaa, että saa sen alta pois? Tarve. Semmoinen. Joo. Sitten varmaan olisi seuraava homma, että Meneekö se tähän alusta? siinä on hyvä alusta mukana, joo. Puutetaan se siihen kiinni ja sitten laitetaan virrat päälle ja katsotaan, että miten se toimii. Joo. Ja se meni siihen. Tuosta edestä pois. Siihen löytyy paikka sieltä. Pistäänkö jo se? Joo. Eiköhän se uskalla laittaa. Noin. Vai pitäisikö me laittaa virta päälle ja katsoa mitä tapahtuu? Tästä se varmaan. Tuosta varmaan. Vai siitä ei kannata. Joo. Siitä varmaan. Täällähän näyttää. Niin. Täällä on aika hyvin tätä IOta. Ja hätäseispiirin nuo oikosulkulenkit on tuossa. Purina rupesi kuulumaan ainakin. Joo. No. Nyt se lähti liikkeelle. Mikäs täällä oli jossain jotain Siinä on nahkaa tässä. Missä on? Eikö täällä? 5,5 kiloa. 5. Täällä pystyy liikuttamaan. Mutta Joo, nyt se lisäsi sinne. Joo, ensimmäinen askel. Pisteen. Noin ja... On siinä miten kova vauhti. Ensimmäiseen askeleeseen. Tähän toinen. Joo, ensimmäinen ohjelma viety.
Ei puututtu silmukka tuonne. Niin. No, mistä sitä juostovoimasta avataan? Onko täällä? Se on komputer. Niin se voi olla. Ei kun täältä piti vetää näin. Ah. Näin se olikin. Nappia ja Niin tällä pystyy määrittelemään sitten sen, että miten se turvataso, että se on minkälaisia vaaroja siellä on. Että jos se osuu vaikka käsiin tai jalankoihin, niin miten se säätää itse sen sitten sen mukaan. Mutta päähän ja kaulaa ei saa olla standardisen pientä. Vaikka nopeasti on turvallisia, mutta siitä huolimatta. Sieltä löytyy kamera. no. Joo. Se sais varmaan tonkin lukea, jos se tekisi. Tää on kauhean. Sieltähän se luki. Joo. Savonautomaatio.fi. Joo. Se on hyvin toimiva. Joo. Siinä on ohjeessa muutakin olla autoissa. Internet-osoite. Joo. Minkälainen ensivaikutelma jäi? No, ihan pätevä vehje toi kyllä on. Joo, ei näytä ollenkaan huonolta. Aika tukeva oloinen ja vaikka on tää vähän meidän kiinnitys pikkasen kyseenalainen. Ja Niin. tuo käyttöliittymä näyttää aika mukavalta. Joo, ohjelma tuli tehtyä tuollainen simppeli aika yksinkertaisesti. Niin. Jos ne olisi vielä ne oikeat sovellukset yhtä yksinkertaisia, Niin. mikä siinä olisi? Niinpä. Sittenhän se selviää, kun rupeaa oikeita sovelluksia tekemään, että miten helppo se oikeasti on. Näyttää Niin. aika lupaava alku ainakin. Joo, ja kamera on kyllä positiivinen lisä tuossa. Joo, kun se on integroitu siihen, niin ei tarvi siihen kiinnikkeitä rakennella eikä muuta. Että se helpottaa kyllä, jos sille vaan tarvittava. Joo. Ja näitä on tosiaan 4 eri mallia. Ja tää on niistä pisimmällä varrella, että tästä on sitten 14 kiloa, mikä on vähän lyhyemmällä varrella. Ja sitten on 6 ja 8 taas olla ne pienemmät. Tarkoittaa kiloja, montako kiloa siihen voi laittaa payloadia tuonne päähän. Tarttuja on kiinni ja tarttuja on mukana tietysti siinä kiloissa. Hyvältä vaikuttaa. Kyllä.